Mitä tehdään vaikka suunnitella? Vittu, ala tehdä! Minä en saa peliä. Kenekka? Ei aa saa. Oota, mietun mukaan. Olis sieltä menossa? Joo, okei. Tulin tuomalta käypyön takaisin, että kiitti lainasta. Ei kuule onnistu. Jos äijältä ei tipu rahaa, niin saa ite hoitaa äpärässä. Vittu voi olla tosissas. Arvo. Mistä tuo aattelee, kun se sit kohta laskee sen? Haluatko turpaa? No mikä ettei? Keksi muuten kertaa, että Selina on tai Ufa mies. Mutantti. Saara, hei. Tuu pois sieltä, joko. Siellä on ollut ihan älyttömän hyvin. Ei siinä mitään hävettävää. Mikäs se on täällä on menossa? Ei mikään mene takas nukkua. Kun minä menen nyt kuseelle. Saara, se edes tipiä säikä. Se joku vuoden kasva. Oh, no, vittu, me sille tää on. Oikeesti ruo ihme on tapahtunut. Pese sit kahvinkeet, jos et halunnut ihme kahvi. Saara. Ei tuu pois. Joko. Tadaa. Tässä nyt tää meidän uusi tenavatähti Saara. Annetaan vielä tämän. Saara esittää tämmöisen kappaleen, sen nimi on Rakkauden haudalla, eiks niin? Ole hyvä. Paina sitä sitä nappia tosta, niin se lähtee. Sulla on hyvät artistit tallissa. Paso jätkäsi omahansa hukkoja ihan paskaa, kun ees tiedä mistä on kysymys. Eikö oikeesti mahtuu vittu 100 keikkaa iltas. Mitäks se oikeesti mihin? Vittu veti. Vittu mistä hyvästä sulle vuodessa yhtä. Mä oon jätkä kas. Jät paha. Ja niin voi sanoa olla. Ko, jäi. Se voi jo. Mitäs se puppeli pääs sinne tuolta? Munakootte kerjuu. Tässä
tuossa kauempaa kattelin, että se on just tämän näköinen jätkä, että kun laittaa semmosen pienen sipulirän katoon palo ympärillä, niin olisi niinku kreikkalainen salatti valmiin. Eiks niin? Mitä siinä on petaimusta? Joku ottaa sen. Tässä siellä kiistui sitä alas, kun ei mitään kysytty. No istu vittu alas! Siihen rauha. Tälle rouvalle vähän asiaa. Se viettä perkeleen piski pihalle, että ne ei saa tuo elää. Tätä ainakaan näitä paskempaa seuraavaan kebabille. Mikä se semmoinen? Kiertän, että liha, jos on puolet lehmää ja puolet lammasta. Oh, se on vanha juttu. Keksin just. Vaikka ympäri asuntoa, kun kamat on piha. Tuu lemmiskellä sinä ja vaan taskuun. Mitä vittua täällä on? Timo, tuu. Lähettä jotain mennessä. Joku omi jalan tai jalat edetä. Minua ei meidän jalat edetä! Minua ei jätkä kuole! Timo, jalauta nyt hoivaat sen perseesi nyt helvettiin täältä. Vähän. Luovuteta! Minua lauta, niin nyt se tuttuu helvettiin. Minun veljettä! Timo, laita sit sen pupun pois. Mien vittu luovuta! Enkä mien! Timo! Mikä meidät johtanut vaan? Anteeks, mitä? Parempi tehdä, niin... Oletko huomannut, että... Tästä.
bussiin. Karhu mulle huutaen. Onko sulla kännykkä? Suistaa se sydämeni omaksi saa. Se on kohtauksesta. Sinne meni rahat. Ei mitään hätää, hyvä yleisö. Tässä nyt ilmeisesti pääsi käymään sillä tavalla, että jännitys nousi liian suureksi. Tässä seuraa nyt ilmeisesti pieni tauko, joten tässä vaiheessa lienee paikallaan pari sanaa meidän sponsoreistamme. Meidän varsinainen pää... Ei halua puhua sitä saatana sponsoreista, pikku tyttö just pyörät. Ees mitä sinne on tapahtunut tuolla? Se on minkä näköistä häpyä? Ajatteleeko se ollut tällaisia asioita? Terveen.